Muistatteko sen ajan, kun kaikki oli niin yksinkertaista? Esimerkiksi jos halusi TV:stä nauhoittaa ohjelmaa tai tallentaa digiboksilla, meni vaan ohjelman päälle ja paino tallentaa. Helppoa kuin heidän teko. Mutta nykyään kaikki on tehty turhankin vaikeaksi. Hyvänä esimerkkinä tästä toimii se, kun mä ostin älypuntarin. Osoittautui, että sen käyttöönotto vaati myös älykkään käyttäjän. Ennen riitti, että astut puntarille ja se syyllisti sut heti. Mut ei. Mun älypuntari ei saastunut tekemään mitään. Ennen kuin asensin sovelluksen, paritin sovelluksen puntarin kanssa, kuin mikä parittaja. Sovelluksen rekisteröinti vaati pakollisena tietona muun muassa osoitteen ja jostain syystä painoni. Oli ihan king olo, kun lopulta sain sen taipumaan tahtooni. Tyytyväisenä sitten puntarille. Mut sitten laite meni sanomaan, että olen lihonnut sen 10 kiloa. Siinä kiitos vaivan näystäni. Olisit edes valehdellut, että mun gluut painaa paljon, mut ei.